No hei taas. On tullut se aika viikosta, että pitäisi valmistaa jonkinlainen ateria. Tai onhan noita viikon aikana tullut muutamia tehtyä, mutta ei ole tullut kuvattua, niin kuvataan nyt sit yksi. Mä tuossa selailin tuommoisia Valion mainoksia ja yhtäkkiä törmäsin taas tuohon meidän suosikkijuustoon, joka on tuo koskenkorva. Koskenlaskija. Ja sieltä löytyi hyvä resepti, kun tuplauunimakkara. Mietin sitä, että mitä voi olla tuplauunimakkara, niin sehän on tietysti makkaraa, ja jotta siitä tulisi tupla, niin siihen tulee kinkkua. Tulee siihen vähän juustoa ja sinappia ja muutakin, mutta katsotaan sitä kohta. Tää taitaa ollakin sitten viimeinen kerta, kun me tehdään ruokaa kotioloissa, eli tuossa 4 päivän päästä me istutaan autossa ja ollaan menossa kohti etelää. Tuosta ponkastaan laivalla Suomenlahden ylitti ja lähdetään ajelemaan. Mutta nyt katsotaan, mitä ruokaa me tehdään. Katsotaan, mitä aineita siihen tulee ja sitten ruvetaan väsäämään, että päästään syövään ennen kuin tulee pimeitä. Eikö se ole muuten komeita nämä tämmöiset sotilaat? Nämä on tuolta Puolasta yhdestä suolakaivoksesta aikoinaan ostettu. Siinä on suola ja pippuri. Ja tämän Marita on saanut tämän ankan jostakin lahjaksi. Mukavia koristeita. Mutta nyt aletaan tekemään ruokaa. Tupla uunimakkaraan tarvitaan tietysti jotakin makkaraa ja tässä tapauksessa sinistä lenkkiä. Lisäksi kun se on tupla, niin siihen tulee jonkinnäköistä palvikinkkua. Koskenlaskija, ja tässä tapauksessa tämä on tällainen leppäsavu koskenlaskija. Se on mä en tiedä onko se kovin uusi, mutta mä en ole koskaan vielä maistanut sitä. Sitten tietysti sinappia, ketsuppia. Mä oon laittanut tämmöiseen valmiiseen matkapulloon sen jo. Sitten mä laitan tämmöistä paprikatahnaa, jota mä oon tuossa jos mainottanut kesällä aikaisemmin mainostanut, niin tää on erittäin hyvä. Antaa pikkasen semmoista niin sanotusti potkua siihen uunimakkaraan. Sipulirouhetta, ja tässä tapauksessa tosiaan pahdettua, eikä mitään vehnäjauholaa lisättyä, vaan ihan pelkkää pahdettua sipulirouhetta. Eikä siihen sitten mitään muuta tulekaan. Tuosta me ruvetaan kasaamaan tuo makkara, ja sen lisäksi me tehdään vielä paistetut perunat. Ja paistettuihin perunoihin tietysti tarvitaan perunoita. Ne on tuossa keitetty ja pilkottu pieneksi. Suolaa, pippuria, voita, paprikajauhetta. Tää on tämmönen makea paprikajauhe. Edelliseltä Espanjan reissulta jäänyt tänne vielä. Ja sitten jonkin verran punasipuli. Mulla oli tuossa vähän jäänyt jämiä, niin käytetään ne pois nyt. Eli näistä raaka-aineista tehdään tämän päivän ruoka. Ja se taitaakin tosiaan olla viimeinen, jonka kuvaan täällä kotioloissa. Ensimmäiseksi leikataan HK-sininen 2 palaseksi, eli kuoritaan ja laitetaan ne tuosta puoliksi. Se on siinä. Sitten otetaan kuoret pois. Siinä on yksi. Siinä toinen. Siinä 3. Ja siinä 4. Tehdään näihin lenkinpalasiin syvä viilto kuhunkin. Eli jokaisen tehdään tämmöinen todella syvä viilto. Ihan melkein läpi saakka saa olla. Että sinne sitten mahtuu tuo meidän täyte. Tuosta myöskin. Vielä viimeiseen pieni viilto. Jees. Siinä meillä on makkarat. Seuraavaksi koskenlaskija. Tehdään siitä semmosia tankoja. Leikataan nyt vaikka ensin näin. Siinä on 2 tankoa ja sitten tästä toisesta tehdään 2 tankoa. Näistä tuli vähän pienempiä näistä toisista tangoista, kun otin tuosta hiukkasen ylimääräistä pois, mutta ei se meitä haittaa. Siinä meillä on 4 kappaletta tankoja 4 lenkkimakkaran palaseen. Otetaan palvikinkkua ja kääräistään jokainen näistä makkaraviipaleista eli tähän palvikinkkuun.
Tämä reseptihan tosiaan löytyy tuolta Valion reseptit-sivuilta, niin ei ole minun keksi, mutta oli niin hyvän tuntunen ja semmonen oikein herkullinen, niin päätin, että kokeillaan nyt yksi kerta. Siinä meillä on 4 kappaletta tuommoisia, miksikä nyt sanois, juustokinkkukääryleitä. Seuraavaksi laitetaan tuonne makkaran sisään. Vähän mä otan tuosta päästä pois jokaisesta. Laitetaan jokaisen makkaran pohjalle ensin hiukkasen ketsuppia. Ja sitten tätä paprikatahnaa. Noin. Sitten laitetaan makkara siihen. Tuo on siinä. Oho. Avataan seuraava. Laitetaan vähän ketsuppia. Hiukan paprikatahnaa. Tää on sitä tulisempaa paprikatahnaa. Sitten leikataan noista päistä pikkasen pois, ettei tule liian pitkiä. Noin, ja laitetaan tämäkin sitten tuonne. Se on siinä. Ja sitten on viimeisen makkarapalasen vuoro. Ketsuppia. Hiukkasen paprikatahnaa. Kinkkurulla siihen päälle. Siinä meillä on 4 kappaletta tuplauunimakkaroita. Laitetaan makkarat voideltuun uunivuokaan. Ja sen jälkeen tuonne uuniin noin 225 astetta ja noin 15-20 minuuttia. Sillä välin me paistetaan peruna. Pannu alkaa olemaan kuuma, joten pannaan siihen hiukan voita ja perään hiukan oliiviöljyä. Oho, jotakin meni kurkkuun. Ettei vain olisi ollut makkaranpala. Odotetaan, että voi sulaa. Kun voi on sulanut, laitetaan tuo punasipuli. Siinä on semmonen puolikas punasipuli, laitetaan se tuohon hiukaksi aikaa kypsymään. Voi käyttää tavallistakin sipulia, jos sitä on, tai sitten jättää kokonaan sipulitta. Tää oli semmonen jostakin muusta ruoasta ylitse jäänyt, niin laitoin sen tuohon. Antaa olla siinä muutama 10 sekuntia. Lisätään perunat. Ja annetaan niiden paistua rauhassa tuossa pannulla ensin kääntelemättä. Ovat siinä jonkun minuutin nyt jo paistuneet, jolloin käännetään niitä hiukan ja aletaan maustamaan. Semmoinen teelusikallinen suolaa. Musta pippuriakin oli tuon verran vielä. No niin, annetaan sitten muidenkin palojen saada hiukka väriä. Kun perunat on siinä saaneet jo aika mukavasti väriä, lisätään sinne semmonen teelusikallinen, ehkä hiukan toista, niin makeaa paprikajauhetta. Annetaan paprikan kypsyä ja se alkaa sitten olemaan valmis. Meillä alkaa perunat olemaan siinä vaiheessa, että me voidaan alkaa niitä laittaa sivuun ja odotetaan, että uunimakkara valmistuu. Mulla oli tuossa hiukkasen persilliaa, niin laitetaan tuo persilja vielä tuohon, niin tulee vähän vihreitä meidän rasvaisille paistinperunoille. Ja saadaan tääkin pois, ettei tarvitse heittää roskiin, kun tuossa muutaman päivän päästä lähdetään. Noin, siinä on meidän paistetut perunat. Nyt odotetaan, että uunimakkara valmistuu ja ruvetaan syömään. Siellähän ne jo alkaa olla melkoisen valmiita nuo makkarat. Otetaan muutaman minuutin päästä pois ja päästään nauttimaan. Siinä ne on uunimakkarat. Kerkisin jo laittaa sinappia, ketsuppia, hiukka majoneesia. Nyt laitetaan viimeisenä päälle niin hiukkasen tuosta paahdettua sipulia. Siinä meillä on uunimakkaraa, eli tupla uunimakkaraa, ja tässä meillä on paistetut perunat. Kannetaan pöytään ja ruvetaan syömään. Tupla uunimakkara, paistetut perunat ja hiukkasen vihanneksia, ja Maritalla on ihan samanlainen annos. Katselee varmaan, että kylläpä nyt tulee taas täyteen. Ja kuten todettu on, niin me nautitaan, nauttikaa tekin. Jälkiruoksi lasillinen punaviiniä, niin se on hyvä silloin. Ruoasta sen verran, että ruoka oli hyvä ja sitä oli riittävästi. Mutta tuo HK Sininen ei enää kyllä, eli HK Bleu ei enää kyllä tänä päivänä ole sitä, mitä se oli aikoinaan. Siitä on tullut semmoista höttömakkaraa, joka ei ole oikeastaan
oikeastaan makkaraa ollenkaan. Eli joku vuosi sitten tässä oli vielä semmoinen kuin HK juhlalenkki ja siinä oli lihaa riittävästi ja se oli kiinteää ja hyvää, mutta se on jäänyt pois markkinoilta. Sen tilalle on tullut sitten erilaisia muita makuja, kuten aurajuusto, HK ja niin edelleen, mutta tämä niin kuin perinteinen HK Bleu, niin ei se enää ole sitä, mitä se tosiaan on aikaisemmin ollut. Sitten toisekseen koskenlaskija. Mä oon muistaakseni pikkupojasta asti syönyt koskenlaskijaa ja aina pitänyt siitä. Nykyään kun on tullut vanhaksi tai vanhemmaksi, niin on ottanut käyttöön sen niin sanotun voimakkaan koskenlaskijan. Siinä on se koskenlaskijan maku hiukan voimakkaampana. Nyt tuossa koskenlaskijan reseptissä, jonka Valjo tuossa julkaisi, jonka perusteella mä tämän ruoan tein, niin siinä sanottiin, että koskenlaskija leppäsavu. Ja kyllä voi sanoa, että kyllähän siinä pikkasen alus leppäsavu maistui, mutta kyllä se oli niin mietoa ja mautonta, että ei sitä tiennyt, että siinä on koskenlaskijaa. Mä oon erilaisessa lämpimissä ruuassa paljon käyttänyt koskenlaskijaa, mutta ei tää ollut lähellekään sitä. Eli palaan takaisin vanhaan hyvään koskenlaskija voimakkaaseen. Tällä kertaa ei muuta. Katsotaan, mitä tehdään tuolla matkan päällä. Ruokaa sielläkin täytyy tehdä, koska muutenhan ei pitkälle pääse. Loppuu matka kesken, jos ei joka päivä syö ainakin kerran. Joskus kuvailen, joskus en. Moi moi!